sen on Vilponen, joo. Mitkä tunnelmat? Ei mitään muuta sen kummempaa tunnelmaa, kun on vähän niin kylmä niin sanotusti. Noi, missä me ollaan? Aron ranta vai mikä tää olikaan nimeltään, Ylöjärvellä siis. Ja Leijaa lennättämässä. Nyt Leijassa meinaa lähteä tuota painoista huolimatta. Meinaa lähteä Leijalentoon. Nyt pakko ottaa pientä taukoa tähän näin, kun alkoi menee vähän kädet niin kuin hapoille jo. Niin sanotusti hapoille. Niin sanotusti hapoille. Niin. Nykii niin pirusti. Meinasin pari kertaa lentää naamalteenkin. Tästä se lähtee. Koko aika isompaan varjaan Leijaa. Siinä se nykii. Tämähän on tommonen 2,2 metrinen nytten. Ja jos sitten seuraavaksi 3 metriseen ja sitten mennään jo isompiin leijoihin. 10 neliön leija on sitten se. Tai seuraava. Siitä seuraava. Ja sen jälkeen 15 neliöinen niin. Vai 20 neliöinen. Niin, jompi kumpi. Kattohan niin mitkä on skillsit, uskaltaako niin iso ostaa vielä ekana vuonna. Niin. Mutta kyllä täytyy sanoa, että innolla odotan sitä seuraavaa leijaa, kun tää lepii jo aika kivasti. Ja sen saa sitten jo koukkuun kiinni, ei tarvi käsivoimin pelkästään pitää sitä. Että voi keskittyä paremmin siihen ohjaamiseen, eikä pystyssä, tai siis kiinni pitämiseen. Niin. Vai mitä? Kyllä. Näillä mennään. Tupe voisi ottaa kohta vähän videoa, kun toi on lennossa toi vehje. Mutta katsotaan, miten se onnistuu.